Nyt mun iskä arvaa, mitä eri emojit tarkoittaa. Tuo täytyy olla joku kasvissyöjille tarkoitettu. Niin, että pitää syödä lisää kasviksia. Eli pitää syödä lisää kasviksia ja toi perä. Joo. Enhän mä käyttäisi missään lauseessa. No mut jos sun olisi pakko, niin millaisen lauseen sä laittaisit? Vaikka silleen, niin kuin, että katso oikealle. Eli katso oikealle toi. Kyllä. Ja sen merkitys on siis? Meidät pitää katsoa oikealle. Jos mä vaikka haukkuisin jotain erityisen vanhaksi, niin mähän laittaisin tollasen siihen perään. Mitä siinä viestissä luki? Siinä voi lukea, että olet haudan partaalla. Sitten toi. Kelle sä lähettäisit tollasen? No, eihän mä nyt tietysti kellekään lähettäisi tollasta, mutta ehkä joku teini lähettää. Jostain kun kehuu jotain kauhuelokuvaa, niin tommonen siihen perään, että Mitä sä kirjoittaisit? oli ihan hirveä elokuva. Oli ihan hirveä elokuva. Kyllä. Toihan on vähän niin kuin, tuossa on jotain kierroa takana, selkeästi. No mähän voisin lähettää vaikka